I look Fongtrong. Fongtrong, I don't know. We make a deal. You help me cook, and I help you find Fongtrong. Okay. Ole hyvä. Ei valkoinen heteromies tuommoisiin koske. Oletko se valkoinen heteromies? Älä aloita taas! Mikähän se oikein on miehiä? Kukahan tämä Fongtrong on? Onko semmoista olemassakaan? Vieläkö täällä on se aasialainen kokki? Ihan töissä. Harjoittelijana. Tässä haisee jokin. Kyllä, ja hyvältä haisee. Ei tää paikka kannata imagineja mitenkään. Good food make happy. Important. Minusta on ajanut tuntumaan, että se ruuat parantaa. Kauaksi hohtaa, ruskaloistossaan kuin satu on. Pohjanjoki. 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 Honjajoki.